Go!
Hyvä. Nyt takaisin paikkaa sinne. Leini sieltä, leini sieltä. Aleksi, nopeemmin. Löydä Olli. Olli, leini täällä. Olli, nyt se nyt aleksi kielelle. Vielä ei mukaan. Otetaan tälle paikkiina. Vielä pois. Joo, tiedä. Käännä kori. Mene. Hyvä Olli. Oma mies. Vie Valtteri. Oi jesta, siellä on vapaana. Oma pelaajat. Mene vaan Olli. Hirveellä heilulla. Hakee! Pidä aina vasemmalle! Ai. Konosta! Hei! Hyvä! Katojan! Mene! Käänny toista kautta! Oi ei! Hyvä Valtsu! Miten? Ei mene. Aina se pomppii kori. Hyvä! Topi on juoksi sen terästäjän perustajan. Samanlaisia nyt. Toiselle puolelta. Pysy vaan edessä. Hyvä Lauri. Oi Olli. Taas yksi nyt. 18. Ei.
Sijoita kahteen käteen nyt.
palaa siihen. Aika vaikea paikkaa. Tämä on suu! Mene. Oi että. Atte nää pallo. Hei, hyvä. Mene sinne odottaan. Älä ronki. Mene. Vatopi! Hyökkäinen virhe. Sekuntia. 14 Lauri. Mene se keskel lähtenyt. 5. Meitä. Tyttöjen peliä, niin tavallaan huoleksi semmoiset, että otisit joukkuekuvan, kun mä ajattelin, että lähetetään sinne.